Taas mennään ja oikein hyvää päivää kaikille ja ihanaa nähdä teitä siellä ruudun toisella puolella tai toisaalta mä en kyllä näe teitä, mutta te näette mut. Mä tein ihan vähän aikaista video, missä mä puhuin unesta, missä oli Pinsku ja missä oli Lindell. Se oli musta aika hauska uni, mut uskokaa tai älkää, mä näin viime yönä, siis ihan tossa nyt 7 tuntia sitten kun mä heräsin, aamulla kun mä heräsin tänään, mä muistin, että mä olin nähnyt viime yön unta ja siinä unessa oli Benjamin Peltonen. Ja se uni lähti silleen liikkeelle, eli mä menin tällaiseen lahtelaiseen K-kauppaan, anteeksi Saleen, mikä sijaitsee Metsäkankaalla, kaikki lahtelaiset tietää. Mä menin hedelmäosastolle ja mä olin jotain appelsiinia tai jotain siitä ottamassa ja yhtäkkiä Benjamin Peltonen tulee mun viereen, niinku kävelee eka mun ohi ja kattoo mua silleen niinku, että ja sit mä katson silleen takaisin, että tos on Benjamin Peltonen. Sit se kattoo mua silleen tosi tuttavallisesti. Sit siinä menee hetki, mä otan punnitsen tai otan siihen jotain hedelmiä, niin Benjamin Peltonen tulee uudestaan, sieltä ostaa maitohyllyt, maitotölkki kädessä mun viereen. Mitä Benjamin Peltonen tekee? Alkaa pukaa mua. Tulee siinä mun viereen silleen vähän hipsuttelee mua, tai ei vielä käynyt siinä vaiheessa koskenut muuhun. Ei vielä siinä vaiheessa. Mä tulin siihen viereen ja oli vaan silleen, että moi, miten sulla menee? Mä oon vaan silleen, että moro, ihan hyvin. Mä oon Jake, moro, miten menee? Sit se alkaa vähän hipsuttelee ja tälleen kyselee, mitä sulla menee, missä oot ollut, mitä sä teet. Sit mä oon vaan se, että missä mä oon ollut. Tässä mä oon ollut. Sit siinä unessa, jos mä ihan oikein muistan, niin Benjamin Peltonen niinku käytännössä luuli tuntevansa mut. No sit me oltiin siinä hedelmätiskillä ja sit ei siinä oikein mitään kummosempaa tapahtunut. Benjamin Peltonen alkoi vähän hipsuttelee meitsi ja meitsi oli ihan silleen, että oh my god, mitä tässä oikein tapahtuu. Sitten sen jälkeen me jatkettiin siinä hetki, puhuttiin jotain. Sitten se koko ajan oli semmoinen tosi viettelevä meitsi kohtaan. Koitti vähän pokaa, me juteltiin siinä jotain. Sitten yhtäkkiä mä otettiin ottaa snapchattia tai jotain. Silleen, että niinku Benjamin Peltonen otetaan snapchat. Sitten mä olin vaan silleen, todellakin otetaan ihan sika jees. Niin mitä siinä yhtäkkiä tapahtuu? Benjamin Peltonen haluu oikeesti pussata mua, siis snapchatissa. Ja mä oon vaan silleen niinku, että mitä, älä oikeesti. Kuka tuo menee? Ai se onkin hyytelöpaskiainen. Niin mä oon vaan silleen niinku, että älä pussaa meitsi, en mä haluu. Mut sit mä olin vaan silleen, joo, ihan sama. Ja sit mä tiedän, että sä niinku possattiin niinku poskelle. Mä olin vaan se, että pussaa poskelle. Siis Snapchatissa pussattiin se Snapchatissa poskelle. Sitten se uni päättyy käytännössä melkeinpä siihen, että mä oon lähes menee sieltä kaupasta. Niin se Benjamin Peltonen juoksee ihan täysin mun perään ja on silleen, älä menee pulvilteen siihen maahan. Ja sit mä oon vaan silleen, että ei, mitä nyt tapahtuu? Niin se on silleen, että ota mut tässä. Sitten mä oon vaan silleen, että tää on ihan sairas, tää menee ihan hyvin. Ja älä, ei. Sitten se uni loppuu siihen. Mä oon vaan aamulla silleen, että niinku tänään oli silleen, että hetkinen, mitä tää niinku oikeesti tapahtuu? Koska ton unen mä vielä muistin silleen tosi hyvin. Ja se oli jotenkin ihan mun päässä silleen, että aamulla, kun mä heräsin, mä olin heti silleen, että Benjamin Peltonen. Että se oli ihan, tiiätsä, ihan tuoreen mun päässä. En kyllä tiedä, se on jotenkin ihan sika jännä, mitä mun jotenkin unista on nyt tullut tosi todellisia. Mä halusin nyt tehdä tämän toisen univideon sen takia teille, että jotenkin tää on ihan sika flippi. Mistä johtuu? Miksi mä näen tommosia unia koko ajan? En mä tiedä. Kuka seuraavassa unessa on? Pamela Andersson, en mä tiedä. Siis ei mitään, siis mulla ei ole ainakaan mitään Benjamin Peltosta vastaan. Se on ihan cool jäbä, mutta en mä tiedä minkä takia se tulee mun uni. Jos sä oot Benjamin Peltonen siellä, niin näet sä musta unia. Kai sä oikeesti haluisit, että ois totta. Jäbä tulee pokaa mua kaupassa. Mut todellakin tää oli vaan pelkkä uni, tää ei ollut oikeet elämää, joten kenenkään ei pidä ottaa tää tosissaan. Mut hyvin mielenkiintoista kuitenkin joka tapauksessa. Koska mä oon alkanut miettiä sitä, että mitä enemmän sä mietit unia. Koska mä oon viime aikoina miettinyt unia. Ja varsinkin kun mä tein viimeksi videon, missä oli Pinsku ja Arttus oli ihan sikahullu niin mä oon vähän alkanut silleen miettiä, että jos mä enemmän vaan mietin unia, jos mä vaan näen sit sen jälkeen enemmän unia. Että jos mä tämänkin videon editoin ja mietin tätä unta ja laitan tän nettiin, sit mä näen Sale 3. unen. Ja sit siinä unessa voi tiedätkö olla joku Lil Jon silleen, tiedätkö alasti mun vieressä kun mä herään aamulla. Et se menee silleen vaan ihan flipimpään suuntaan. Mut sit taas mennään siihen, että jos tää oli ennen uni, ja Benjamin Peltonen tulee oikeasti pokaan mua kun mä näen sen. En mä kyllä alkas niinku mitenkään huolestua. Koska Benjamin Peltonen on varmaan tosi mukava tyyppi. Mä en siis häntä tunne, mut en tiedä. Näen seuraavaksi unen, jossa olisi joku kaunis nainen. Ai niin mähän näin jo, siinä oli Pinsku. Tällainen univideo tällä kertaa. Katsotaan, jos mä näen lisää unia. Niin mä voin jakaa niitä teille sinne nettiin, koska tää on aika hauskaa. Mä näen unen ja kerron siitä teille, koska nämä unet, mitä mä oon nähnyt nyt, niin mä oon muistanut nää hyvin. Näin se on ollut joku henkilö, kenet tekin tiedätte, kun se on veikkaa, että aika moni tietää teistäkin Benjamin Peltosen. Mut ei sit sen enempää. Meikäläinen lopettelee tämän videon tähän ja lähden kohti vaatekauppoja, kenkäkauppoja, ruokakauppoja, seksikauppoja, mitä anteeksi. Mä menin ihan sekaisin. Uskallatko mennä katsomaan somea?